näkyy vähän. Sillä on pitkät Ei oo. Se oli siellä! Okei, eli tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa aiomme etsiä top 3 pelottavinta mobia Animal Companyssa Sibeliuksen ja Pablonkaa. Noniin, elikkäs me äsken mietiskeltiin tossa, että ehkä kolmas pelottavin, aloitetaan eka kolmannesta, sitten viimeinen on viimeinen, eli pelottavin. Ja kolmas on, se on se joku hirviö tuolla järven luona. Joo, okei. Joo. Ottakaa taskulamput. Sinne ei varmaan tarvii mitään muuta. Eiku huuksot. Mä otan huuksotin sinne. Mäkin otan huuksotin. Mäkin ottaa huuksotin. Joo. Noin, näillä varmaan pärjätään. Ja Joo, niin lähdetään tänne päin. Se on tuolla niinku raossa. Ai se reiässä! Oh my god. Tuppa bro. Hei katsojat, mulla on teille asiaa. Mä en tiedä yhtään tätä paikkaa sitten. Okei, no Niin älkää ihmetelkö, jos mä alan huutamaan. Joo, mä ja Pablo tiedetään. Eli meidän pitää nyt mennä tänne ihan alas. Siinä on semmonen, siinä tulee vähän tämmönen liukujuttu. Tai siis niinku, silleen, niinku mennään putkistoon läpi vaan. Okei, tänne. Miks täällä on toi päällä? Ei täällä on tää, mä tiedän. Okei. Mä vissin sen voin katsoa. Mä tiedän monsteri. Hei, no niin kaikki, lähetäänkö? Pelottaa Okei, teitä. joo, täällä on tää. Se on kyllä pelottavaa, kun se asuu täällä. Mua pelottaa. Okei, mennään tänne. Eteenpäin. Meillä on se vitsi oppisen venttiilissä tällä hetkellä. Jep. Siellä on... Kattokaa. Täällä se on. Tuolla näkyy vähän. Sillä on pitkät Ai hitto. Pelottaa teitä. Suuttuu. Pelottaa teitä. Okei, nyt se muuttuu punaiseksi. Sitten jos se muuttuu punaiseksi, niin sitten se niinku suuttuu pakoon. Olipa Mitenkäs me päästään täältä? En tiedä, meidän pitää läpäistä. Me Lähtiin sille venttiiliin. Ei kun niin, meidän pitää mennä taas venttiiliin. Se muuttuu punaiseksi. Karkuun se tulee! Ai! Tuleeko se? Kuollaanko vaan sille? Ei, meikä jäi sille. Läpäistään tää. Tippukaa alas! Hei, annetaan tälle myös arvosanat kaikille. Mitä mieltä olitte tuosta monsterista? Toi oli 3/5. 3/5, koska se muuttui punaiseksi. Joo, mäkin sanoisin 3/5. Ei se nyt niin pelottava oo, mutta se, ainakin missä se on, niin siellä venttiilissä niin on aika pelottava paikka, missä se on. Ja joo, seuraavaksi voitaisiin mennä toiseen, elikkäs tuohon Garyyn.
Se on siis se, mä voin sanoa, että se on todella pelottava ja pelottavasta paikasta, mutta nyt lähdetään. Tarkoitatteko te sitten tietokonetyyppiä? Vai sitä? Kakkaa. Ei kun siis sitä ihmeen miestä, joka satuttaa poikia. Joka huutaakin. Se huutaa siis. Hei! Hei, täällä on muuten se yksi pelottavimmista Mulla on se monstereista. rahaa, mä otan tän mukaan. Joo, tää on se robotti. Jos sitä ei kato, niin se ruppee jahtaa. Joo, mennään vaan johonkin. No niin, lähdetään nyt etsimästä. Väärä reitti. Tulkaa tappaa tää. Tulkaa äkkiä! Tulkaa äkkiä! Suljautuu, tule! No niin, tulkaa. Okei, Joo. Sorkka minua. Se on täällä varmaan. Joo, se on täällä. Tänne! Ei kun tää on umpikuja. Tänne! Umpikuja. Täällä! Ei umpikuja! Hei, ylemmäs. Tässä se on! Täällä on se! Noniin! Tossa se on! Tossa se on! Tosi paha. Se satuttaa Ei! Apotti oikein jäin! Toi on kyllä todella pelottava. Mennään autoon! Siis toi oli ihan pelottava mun mielestä. No niin, mun mielestä toi oli ainakin joku 2/5. Mun mielestä se ei oo kauhean pelottava. Niin, 2/5. Tai no, en mä tiedä. Ihan ok se oli. Kuitenkin siis pelottava, niinku- kun se tuli jotakin No tällaista. joo. Siis kun Se mä nauru oli kun mä aloitin, jos aloittaa tämän pelin heti ja menee tonne, niin sit se on kyllä sun mielestä pelottavin Oo. mobi. Mutta nytten, jos sä oot nähnyt ton monesti, niin ei se nyt enää niin paha enää oo. Mut mä sanon, että se olisi niinku ehkä 3,5. On se Joo, ihan aika sille, hyvät se numerot. nauru. Joo, ihan Joo. ok. Se nauru oli enimmäkseen se vitsi niinku pelottavia osuus. Joo. Ja seuraavaksi viimeisin on sitten mennään Sieversiin. Jehuu! Ja tää on pelottavia oikeasti. Tämä on pelottavia. Katsojat, ootteko te nyt valmiina? Joo, ootteko Minä valmiina? olen. Mä otan vielä Kaikki- tästä nopeasti lampun. Ladies and gentlemen. Joo, mä en tarvii No mä otan lampun varmuudeksi. Alusta No niin, kaikki lähetään. Animal Company pelaajat. No. Noin. Mm. Hyvästi. Katsojat hyvästi. Kuka tuo? Kuka sä Kuka oot? tuo on? Hei, kuka tää on? Onks tää joku orja täällä? Mitä se on tehnyt täällä? Niin. Mitä näillä saatte? Tuu Ja tuu mukaan. mukaan. Hei, oi, miksi te et... Oihuttaa. Arvaa uudestaan. No niin. Älä liiku, älä liiku. Orja kuoli. No niin. Tuohon pommi tuli. Mennään tästä nopeasti. Mulla on vähän tiedä. Joo, mennään vielä yhden kerran. Jos me ei nyt oikeesti päästä, niin sit me ollaan noobeja pääsemään toi Siiveri. Joo, katsojat. Me ollaan nopeaa, jos ei Hei, päästä. mä otan pistooli. Ottakaa Ihan härävara. Ottakaa Joo, ota vaan. hätävaravalo. Ota hätävaravalo. Hei, voisi ottaa tämmönen... Grapplerin.
Sulla on jo. Ei oo. Kato. Ei Kädessä. oo! Mulla on eikö joo venää. Hätävalo! Vitsit, mä näen, että sulla on kyllä... Sulla näkyy, että sulla on kädessä kläpläri. Vai onko mäkin mulla. kläpläri? Nyt mennään takaisin katsojat sinne pelottavaan paikkaan. Jep. Tai en mä tiedä, onko se edes No niin, mennä. Nyt kaikki ei saa kuolla. Minä jumala. Auta! Tapahtui! Ei. No niin. Tapahtui! Mini! Ei, tuu tänne. Ei. Meidän pitää päästä sinne. Hei, tänne. Kuka haluaa? En tarvi. Eteenpäin vaan tänne, pikkuputkilo. Noniin. No niin, katsojat, mennään. Ottakaa mua. Noniin. Mä oon täällä poika. Noniin. Muistaakseni kun viimeksi mä kävin, niin tuolla alhaalla oli se monsteri. Joo. Ei kattokaa, nyt me ollaan uudessa paikassa. Katsotaan tätä. Jep. Ja täältä me piti mennä vielä jonnekin. Tämä ei ole sitten... Mennään täältä. Mennäkin tippuu. Hei tänne putkiloon. No yhä kuoli. Mut se oli täällä. Hei, se on tossa. Se on tuommoinen. Sitä pitää katsoa, älä katso sitä silmiä. Ei oo. Se oli siellä. Se oli tossa. Oh my god. Katsojat, tää on pelottavinen. Katsojat, nyt näette minkälainen se on. Meikä voidaan. Oh my god. Mitä? Siis toi oli kyllä oikeesti aika pelottava. Siis sen suut ja hampaat ja sen silmät. Niinhän sipelyt. Mä sanon tulla kyllä 4/5. Se oli kyllä... Mä sanon kanssa 4/5. Minkälainen Joo, no hirviö te se on? ette valitettavasti nähneet, mutta se on semmoinen aika VR, katso tätä. Jos haluatte nähdä lisää näitä, että voitaisiin etsiä vaikka 5 tai 7, niin kysy kommenteissa. Paljamaha. Tilaa kanava Tykkää. ja tykkää videosta. Joo. Ja Elikäs- kommentoikaa alas, että haluatteko videoita lisää. Okei, eli se olisi nyt morjens. Häppä! Tervetuloa koira